Tiedättekö työ, että tätä kaupunkia on suunnitelleet monenlaiset arkkitehit? On aikoinaan tavoitteena ihan semmoinen idyllinen yhteiskunta, mistä löytyy kaikenlaista. Sitä idylliä on kulkeen rakentanut Tomenin veljekset, Lindahlit, jopa Asperiini. Aspeliini. Ja onpa oikein iso aaltokin pyyhkinyt Varkauden maisemaa uuteen uskoon. Oliko se joku tsunami vai Alvar Aalto? En tiedä. Voitte itse päätellä. Esimerkiksi, tiedättekö te, että nuo koivulat on niitä tehtaan työntekijöille rakennettuja asuntoja. Niissä koivuloissa asuu vähän parempaa väkkeä, niin kuin tehtaanjohtajia, mestareita ja sellaisia pikkuvirkamiehiä. Olikohan tuolla ihan tehtaan lähelläkin jotain tuollaisia parempia asuntoja? Niillä oli ihan samankuuloiset nimet. Oottakehan huonko muistasi. Niin, no ne oli niinku tienkorvat, tienvarret ja tiehuorat. Minkäköhän takia ne on tuollaiset nimet oikein saaneet? Kyllä minä ymmärrän tienvarret ja tiehaarat, mutta mitä mahtaa olla tienkorvat? Tie ei ainakaan sano mitään, niin ehkä on ihan hyvä, jos ne korvat on jossain, niin kuulee edes jotain. Mutta kyllä minä muistan, kun niitä ensimmäisiä asuntoja alettiin rakentamaan jo silloin 1910-luvulla. Kyllä ne olki silloin ne ensimmäiset niitä työväenasuntoja. Tai mikä se sana nyt oikein oli se vuokra, kasarme ja... Joo, siis niitä vuokrakasarmeja! Mutta hei, mitäs tuolla oikein tapahtuu? Hyvää päivää! Mitäs työ oikein teette? Etittekö tekin sitä sormusta? Jaa, päivää Ville. Ja sormusta? Ei. Mitäpä se on Ville puuhailu? No, minä oon vähän kertonut hyviä juttuja immeisille. Onko tuo täti eväskassi? Minkä tähän täti laittaa sinne puuta ja pilikettä? Hei, no katoppas Ville, kun ne on nuo tehtaan kortterit aina välillä niin pirun kylmiä, että koko ajan sua alla lämmittämässä, eikä se taho puu oikein riittee. Niin varsin niin talvella se on melkoinen vilu. Niin katoppa näitä hukkapuita, ei tehdä askaa, niin möviä näitä sitten vähän kotiin. Suopahan lämmintä vettä ja ruokaa. Oho, että ihan semmoista touhua. No, onhan se hyvä, että hukkapuu onkin sitten ihan hyötypuusta. Niinpä on niin. Mutta eikö se Villeni pitäisi olla tähän aikaan koulussa? Aikamala, niin pitäisikin. Oli niin kivaa, että ihan unohtu. Antakohan se opettaja nyt oikein selkää. Nyt tuli kiire, tulkee!